viikon nimi on Humppa. Ja se on lähtenyt ihan semmoisesta humppa-liikkeestä. Ja tätä käytetään ennen kaikkea tommosessa lähellä olevissa ansaesteissä. Niin me ollaan täysin liikkumatta tän liikkeen aikana. Se on yleensä lähellä koiraa ja lähellä sitä estettä, mutta tätä voi yrittää kauempana. Eli voi heiluttaa ihan täälläkin. Kun tullaan tähän paikalle, katso ensin varpaisia, maha ja varpa. Rintakehä menee samalla maata kohti, linjaa kohti, maata kohti, mikä tekee sen käännöksen, ja sitten taas sinne menosuuntaan. Jalat on erityisen tärkeitä, että ne on yhdessä. 90 asteen kulmassa, eli suuria virheitä on just ne, että ne heiluu täällä suorana tai on liian koukussa, kun se koira ei näe sitä. Eli 90 kulma. Ja kädet pitää mennä eri puolelle sitten, no ensiksi täällä edessä, koska tää pitää sen tasapainoa. Eli on paljon vaikeampaa hypätä siihen täysiasentoon valmiiksi. Eli aina hypätään tähän. Ja tää tekee yhtä aikaa lantion kanssa sen liikkeen ja takaisin päin ja sen jälkeen taas menos. Jos pelkää, että se koira on hirveen kuriton ja menee sinne ansaesteelle, niin voi kirkastaa jotakin. Ihan mikä semmoinen luontaisesti tulee sieltä. Taitava! Yksi olennaisista harjoituksista, mitä pitää tehdä, on tasapainotreeni. Koska tässä helposti alkaa sit huonolla tasapainolla heilumaan siellä. Eli peruskoulutukseen kuuluu ihan se, että juostaa, hypätään tasapainoa. Meidän valmentaja täällä. On ensiksi lantion liike ja sitä ihan lähdetään harjoittelemaan sit tästä, että miten se osuu pitkälle. Ja sitten se tasapainoharjoitukset, että kun se tönii tässä, niin pysytään vaan tiukasti pystyssä. Ja heti siihen perusasentoon vaan. Äänen avaus on tärkeää, varsinkin jos sitä käyttää. Sieltä. Käsi on yhtäaikainen liike, koska ihmisethän juoksee aina näin, niin se ei ole kauhean luontaista, eli sitä pitää harjoitella, että ne menee ihan tasaan tässä yhtäaikaa. Ollaan tarkasti, ettei ne ole mitenkään vinossa siellä. Kaikkihan tietää, kun lähetetään semmoinen OMD-takaa kierto kädellä ja jalalla, niin nehän nappaa ton putken tosta eikä sitä takaa kiertoa. Mä voin näyttää ensin sitä tyypillisimmän virheen, mitä tässä tehdään. Siinä. Mä sanoin kierrä. Tyypillisimmät virheet on horjuminen. Eli lähdetään siihen hyppyliikkeeseen ja tehdään jotain horjuvaa siellä, ettei se tasapaino pysy tässä liikkeessä. Liian pieni vatsa, ettei sitä näe, kun se pistää eteen. Ja iso vatsa, ettei näe niin varkaita sieltä alhaalta. Tai sitten on niin matala ääni, ettei saa sitä korkeata pelastusta sit siihen niille kuriittomille koirille. Ihan tämän koiran tuolta katsomosta, et en ole koskaan tämän kanssa ennen seilannut. Ja ihan luontaisesti heti lähti tähän ohjaukseen. Tätä ei tarvitse ohjaajan harjoitella, niin koirat kyllä tekee tämän aukon. Liike, hyppi, mene!